Dziękuję pani. Pan Mitro Repo. Arvoisa puhemies, kannan huolta uskonnon vapaudesta Turkissa. Turkin mahdollinen EU-jäsenyys edellyttää Kööpenhaminan kaikkien kriteerien täyttämistä. Viime aikoina halu parantaa maan ihmisoikeus- ja uskonnonvapaustilannetta tuntuu vähentyneen maan sisäisten jännitteiden takia. Kirkkoja kohtaan tehtyjen rikosten tutkinnassa on ilmennyt myös leväperäisyyttä. Lisäksi esimerkiksi ortodoksinen kirkko ei saa vieläkään valita vapaasti patriarkkaansa kansallisuuteen katsomatta, ja kirkonmiesten papillisten tunnusmerkkien julkista käyttöä pyritään yhä rajoittamaan. Jäsenyysneuvottelujen kannalta Turkilta tulee odottaa konkreettisia toimenpiteitä, jotka osoittaisivat sen ymmärtävän ja tunnustavan eurooppalaisen kulttuuriperinnön arvon myös Turkin maaperällä. Siksi Turkin olisi pikaisesti sallittava muun muassa Halkin teologisen seminaarin toiminta, ja sen tulisi palauttaa myös kirkkojen omaisuuden suoja. Dziękuję panu. Pan George Sabin Kutas. Domnule președinte, potrivit studiilor publicate de Comisia Europeană, deficitele de cont curent a marii majorități a statelor membre Uniunii Europene sunt așteptate să treacă de limita de 3% din